Siilaisen uusi ravintokeskus aloitti toimintansa heinäkuussa. Tällä hetkellä toiminta pyörii lähes täydellä teholla. Tästä talosta lähtee annoksia noin 5 500 asiakkaalle päiväkoteihin, kouluihin ja kotipalveluun. Palveluesimies Anne Näätänen, miten puolisen vuotta on mennyt? Puoli vuotta on mennyt todella nopeasti. Olemme käynnistäneet tätä ravintokeskusta useassa vaiheessa. Ensimmäisenä vaiheessa elokuussa asiakkaat saivat koulut ja päiväkodit 3150 annosta. Ja seuraava käynnistysvaihe oli lokakuussa, jolloin meille tuli lisää päiväkotiasiakkaita ja noin 1400 annosta. Ja marraskuussakin otettiin lisää vahvuuteen 3 päiväkodin verran ja nyt vuoden vaihteessa kotipalveluaterioiden lähettäminen on täältä Siilaiselta. Kyllä sanoisin, että meillä on mennyt kohtalaisen hyvin, että on ollut uudet laitteet, uudet välineet, meillä on ollut ammattitaitoinen ja innostunut henkilökunta. Olemme pärjänneet minun mielestä ihan hyvin. Täällähän ruoka valmistuu vaiheittain ja eri päivinä. Kerro vähän siitä. Ruokaa valmistetaan koulu- ja päiväkotipuolelle 3 päivänä viikossa ja täydennyksiä myös tehdään 2 päivänä viikossa. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ruokakuljetuksia on 3 kertaa viikossa, tiistaina, torstaina ja lauantaina, niin suuremmat ruokamäärät valmistetaan silloin maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina, eli päivää ennen kuljetuksia. Samaan aikaan on siirrytty Joensuussakin cook and chill -menetelmään. Mitä se tarkoittaa? Cook and chill-menetelmä on ehkä sanana harhaanjohtava ja ei ehkä niin kuvaavakaan. Ruoan valmistus on aivan samanlaista ja perinteistä kuin missä tahansa suurkeittiössä, joka toimittaa kuumaruokkaa. Cook and chill eroaa siinä, että se ruoka pitää saada mahdollisimman nopeasti jäähdytettyä valmistuksen jälkeen. Ja se jäähdytys meillä tässä Siilaisen yksikössä on ollut niin, että 70-asteinen ruoka jäähdytetään 4-asteiseksi 90 minuutissa. Mutta ruoan valmistus ei poikkea perinteisestä ruoan valmistuksesta suurkeittiössä.